Mikä sukupuoli, kaikki sukupuolet on periaatteessa samanarvoisia, mutta jostain syystä tai historian saatossa on käynyt niin, että valtaa on ruvennut pitää patriarkaatti, valtaa pitää valkoinen hetero, siis mies. Ja niin kauan kuin se ei tee kaikkeaan sen hyväksi, että se valta-asetelma murenee, niin sen elämällä ei ole mitään merkitystä. Samalla tavalla, jos mä oon valkoinen ihminen, jos mä en tee kaikkea sen eteen, että valkoinen ylivalta ei murene, niin mun elämällä ei ole mitään merkitystä. Elikkä mulla ei ole silloin oikeutta olemassaoloa. Mun pitää tehdä niin kuin kaikkeni sen eteen, että valkoinen ylivalta murtuu. Eli esimerkiksi, onko mulla oikeus olemassaoloa sun mielestä? Jos et sä tee kaikkea sen eteen, että valkoisen heterosismiehen patriarkaatin ylivalta murtuu, niin... Mä en usko, että kukaan meistä tekee kirjaimellisesti kaikkea. Mä esimerkiksi söin tänään aamiaista, enkä mä miettinyt sitä asiaa. Niin kuinka kirjaimellisesti se pitäisi ottaa, että tekee oikeasti kaikkensa? Se kuulostaa aika mahdottomalta tehtävältä. Tee parhaas, mutta mä en usko, että sä teet edes parastas. Elikkä mulle ei ole oikeutta elää? No yritän vielä vähän enemmän. Kiitos Ville Hyvänen. Kiitos.